Ajoissa valmisteltu työpaikka-ilmoitus takaa onnistuneen rekrytoinnin. Aluksi seurakunnassa arvioidaan tarvittava osaaminen ja päätetään työn sisältö. Millä sanoilla ilmoituksessa kuvataan työtä ja sen luonnetta? Virka täytetään joko nykyisessä muodossa tai sen tehtävän kuvausta muutetaan. Jos tehtävän kuvausta muutetaan, myös nimike voidaan joutua vaihtamaan. Viran perusluonne ei kuitenkaan saa muuttua. Virka voidaan myös lakkauttaa tai jättää täyttämättä. Jos olemassa olevan viran tilalle perustetaan uusi virka, sille on vahvistettava nimik. Uuden viran perustaminen edellyttää määräenemmistöä valtuustossa. Virkoihin säädetyt tutkintopäätökset ja lastenohjaajien suositus ovat verkkosivuilla evl.fi kautta tutkintopaatoksi. Työsuhdetta ei perusteta kuten virkaa. Se perustuu aina työsopimukseen, jossa sovitaan työtehtävien sisällöstä. Virka on lähtökohtaisesti laitettava julkiseen hakuun. Vaikka työsopimussuhde ei edellytä julkista hakua, se on suositeltavaa avoimuuden ja läpinäkyvyyden vuoksi. Työpaikkailmoituksen sisältyvät kuvausvirasta tai työsuhteen sisällöstä, vaativuusryhmä, halutessa palkkahaarukka sekä kokemus ja suorituslisän mahdollisuus. Seurakunnan ylimmän johdon viranhaussa ilmoitetaan sovellettava hinnoitteluryhmä ja halutessa palkkahaarukka. Hengellisen työn viroissa on säädetyt tutkinto- ja muut kelpoisuusvaatimukset. Muissa viroissa ja tehtävissä on seurakunnan asettamat kelpoisuusvaatimukset. Työpaikkailmoituksessa mainitaan myös eduksi luettava osaaminen tai kokemus, vaatimus kirkon jäsenyydestä tai konfirmaatiosta, jos työ niitä edellyttää, vaatimus rikostausta otteesta, jos kyseessä on alaikäisten kanssa tehtävä työ. Lisäksi mainitaan tarkka hakuaika kellonaikoineen, mahdollinen koeaika, vastaavien ja lisätietoa antavien yhteystiedot. Haluttaessa rekrytointivaiheiden aikataulu. Haluttaessa lyhyt kuvaus seurakunnasta.